Erittäin hyvää huomenta. Tänään mä ajattelin kuvata täältä. Oho, pitää keskittyä. Kun mä teen aamutallia, äiti ja iskä lähti siis eilen Thaimaaseen, niin mä pystyn vähän kuvaamaan, että millaista tää arki ihan tälleen niinku, kun on kiireisimmillään, niin on, koska mä teen viikonloput ihan kokonaan. Niin. Nyt mä oon siis jakanut hevosille heinät noihin heinähäkkeihin ja nyt mä oon viemässä niitä pihalle. Mä oon enää niinku kaksi jäljellä, niin mä oon nyt saanut jo tänne näin. Siellä niitä on. Täällä on ihan sika ihana ilma, senkin takia mä halusin niinku tehdä tämän videon nytte. Ja mun pitää nytte, kun on pakkasta, niin rikkoa noi vesiastiat. Tai silleen, että kun mä näytän teille, että kun niissä on jäätä. Niin, voitte havaita, siellä on jäätä. Siellä on kuitenkin niinku vettä tollain. Niin, mun pitää niinku rikkoa noin, että ne saa siitä sitä vettä. Ja sit mä vien, päivällä mä vien sit sinne niinku lämmintä, tai ihan tulikuumaa vettä, että ne pysyy niinku sulana. Ja joo, nyt enää kaksi heppaa pihalle ja sitten katsotaan mitä tehdään. Siis mulla oli pakko hakea kamera, koska täällä on niin hieno ilma. Siis täällä on oikeesti ihan jäätävän kaunis tää auringon nousu. Mulla tulee niin hyvä fiilis tästä säästä, että mä en edes voi kuvailla. Mä rakastan kuvaa just tällaisella säällä. Tai aika harvoin nykyään valokuvaan pitäisi ehdottomasti valokuvaa enemmän, mutta tää on niinku ehdottomasti semmonen sää, että milloin mun tekee oikeesti mieli tulla vaan tänne katteleen, koska täällä on niin nättiä. Mä kuvasin äsken sikakivoja kuvia hevosista. Ja nyt mä tulin tänne ihan pellon taakse ja otan täältä jotain kuvia, koska täältä pääsee suoraan tänne. Täällä pääsee ihan tänne rantaan. Täällä on kyllä ihan sikakiva nytten olla. Täällä on ihan sikakylmä, siis täällä on yllättävän kylmä siihen nähden. Että ei pitänyt tulla näin paljon pakkasta, tai siis mä en tiedä, että onko täällä edes niin paljon pakkasta, mutta mä oon ihan jäässä. Nyt kello on siis tosiaan jotain 10. Mä ollaan nyt siis menossa töihin. Senin kaa. Kävin syömässä aamupalaa ja hyys. Oota, meen vaan sinne. Niin. Söin aamupalaa, kello on nyt joku 11, niin me mennään nyt siimaan karsinat. Ja sit Senni turvettaa. Mutta mä itse asiassa nyt kun mä kuvaan tätä oikein niin kuin tälleen tallirutiinin näkökulmasta, mä voin kuvata tätä enemmän, niin ihan sikaärsyttää, kun on tää takki rikki. Tää rinteen rikki näin täällä. No niin, tulee niin kuumaa vettä. Me otetaan kottarit ja mennään siivoon karsinat.
Siivesin tosiaan äsken karsin, että kävin syömässä ja seni turvetti. Mä en ehtinyt siinä vaiheessa kuvata yhtään, kun mä siivesin karsinoita, mutta tosiaan ihan perus. Ja sitten nyt mä jaoin päiväruuat ja kävin rikkoon nyt vedet, koska ne jäätyy nyt tässä pakkasessa tosi nopeasti. Ja nyt mä laitan heiniä. Elikkä en nyt jaoin päivälle lisää heinää, koska mä joudun ottaa ne kuitenkin tossa parin tunnin päästä jo sisälle. Niin mä laitan nyt sisälle heinät ja sit lakasen ja laitan iltaruuat valmiiksi, mutta mä kuvaan kuitenkin tosta niin semmoista, mutta nyt mä menen laittaa noita heiniä. Mä järkkäsin nyt kokonaan tän heinävaraston, eli avasin tuohon uuden paalin, tuohon noin. Täytin heinäverkot ja sitten täytin iltakärryn. Kello on nyt 3, aika lailla tasan, ja mä oon nyt vihdoin valmis. Tai no oikeastaan mun täytyy tulla 4 ja 5 välissä ottaa noin sisälle, ja sit mä menen ratsastaan, ja mun pitäisi klipata omppu. Eikä tää on niinku, mä en ei tehdä mitään muuta tänään, mutta mitäs nyt tässä välissä, kun mä pääsen nyt täältä pois, niin mä yritän lukea sen tunnin, koska mulla on tosiaan koe huomenna, niin mä yritän hyödyntää sen ajan ja sitten mä tuun siinä, kun pimeys alkaa tulee, niin sitten mä voin ottaa noin sisälle. Sain ihan sikakivää kuvia otettua aamulla hepoista. Hello, mä tajusin, että mä en lopettanut tätä videoa koskaan mitenkään, mutta siis oikeastaan mä en tehnyt enää sit illalla mitään muuta silloin, kun jatkoin ompun klippaamista. Mä voin tehdä siitä jossain välissä erikseen videoa, mutta mä oon nyt klipannut sen loppuun, joten mä en voi enää tehdä. Mutta tosiaan illalla mun on vaikea kuvaa, kun on niin pimeätä. Mutta mä otin siinä 5 maissa hevoset sisälle ja sit menin tai aloin klippaa omppuun ja menin ratsastaa. Iltaruokin ihan perus, eli laitoin heinäverkot kiinni ja niille, keille tulee, ja sitten jaoin heinät muuten ja annoin väkirehut, niin. Pitkä aikaan kuvannut tämmöstä ehkä vähän virallisempaa tallivideoa, vaikka tämä oli enemmän tämmöisessä vlogimuodossa. Mutta tää video oli tässä, ja mä toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsitte, pistäkää peukut tälle videolle. Muistakaa tilaa mun kanavaa, jos te olette tehneet, ja mä nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi moi!